No niin, aloitetaan Korisliiga-ottelun K. Tapiolan Honka lehdistötilaisuus. Ottelu päättyy tänään vierasjoukkueen Hongan 91-77 voittoon. Aloitetaan kotijoukkueen puolelta pelaajahaastattelusta. Jesper Granlund ei tietysti toivottu tulos kotiavauksessa. Kauden toinen ottelu tappio Hongalle. Sun ajatukset illan pelistä? Toki harmittaa, että ei kotiottelu häviä, mutta pitää nostaa hattua vastustajalle, että 63% kakkoset, 44% kolmoset. Että vastustaja pelasi todella hyvin tänään. Joo, ja pääsi kyllä tietysti toisaalta myös niin kuin varmaan just tuo prosentti, minkä nostit noista kakkosista, pääsivät myös aika lähelle korin hyville paikoille, että miten noin, niin kuin jos ajattelet teidän puolustuspeliä, niin tämän illan suoritustasoa, niin jäikö siitä mitään sellaista erityistä? Sanotaan, että pitää olla aggressiivisempi, että se ainakin tuossa Cobra-pelissä, niin siinä aggressiivisuus mun mielestä sai sen voiton. Pitää vaan panna kovempaa päälle. Onko lehdistölle ja Esperille kysymyksiä? Eipä. Kiitos. Kiitoksia. Kiitos. Siirrytään sitten kotijoukkoon päävalmentaja Jyri Lehtisen kommentteihin. Tulos ei varmaan tänään ole sitä, mitä lähdettiin hakemaan. Sun mietteet ja ajatukset illan ottelusta? No, tietysti ensiksi Hongalle onnittelut. No, yksi päivä vähemmän aikaa valmistautua ja ehkä oli sitten paremmin rytmissä. Että tavallaan kun pelataan joka toinen päivä, niin sitten ei siinä kerkeä valmentaja liikaa sössimään siinä pelien välissä, että mennään vaan seuraavaan peliin. Ja meillä taas oli vähän miesvajausta harjoituksissa ja käytettiin sitten siinä yksi välipäivä vähän taktisiin asioihin ja se näkyy sitten tässä meidän pelaamisessa. Se on monesti kun käy taktisia uusia juttuja läpi, niin niitä tarvitaan ja niille on aikansa ja paikkansa ja nyt ainakin opittiin, että 3 pelin viikolla niin ei mitään uutta taktista asiaa tälle joukkueelle. Oltiin tosi passiivisia ja sitten oltiin unohdettu ne asiat, mitä tehtiin hyvin Lapualla. Niin sinällään valmentajan piikkiin menee tuo mun mielestä hengetön esitys. Että siellä niinku mietittiin liikaa, mutta sitten taas toisaalta niin jossain vaiheessa pitää niitä taktikoitakin saada tuotua lisää, mutta tällä kertaa niin se oli mun valinta ja se oli huono valinta. Lehdistölle Jyrille kysymyksiä. Löytyykö mitään positiivista? No vastustaja oli pirun. Pelasi hienosti ja pisti vielä heitot sisään. Et ei se, että niin pääsee heittämään vapaasti, niin ei se ole vielä mitään. Ne vapaat heitotkin pitää laittaa sisään. Mites Besselinkin tilanne ei vissiin ollutkaan niin huono kuin pelättiin? No ei ole, mutta ei ole Besselinkistä niin Muosesta mitään tietoa. En usko, että muutamaa viikkoa, jos maajoukkuetauon jälkeen, niin olisin tyytyväinen, mutta tarvittaisiin miehiä harjoituksia ainakin, jos ei muuta. Kiitos. Kiitos Jyri. Kiitos. Siirrytään sitten vierasjoukkueen puolelle. Aloitetaan pelaajahaastattelusta. First of all, David Gonsalves, nice to see you back here in Kouvola. Thanks. Kouvola. And congratulations, great win for you, for the young team. Your thoughts on tonight's game? I think the game was a style clash. I think tonight Kouvola wanted to slow us down, make us passive, make us think, switching up the defense, going back and forth, zone and man. And I think we struggled at moments, especially with the zone. We did get passive at moments. We did overthink at moments. They forced us into some situations where we got bad shots with the shot clock running down, brought the ball over half court, had very little time to make something happen and execute. And then they made runs. Also, defensively, especially in the first half, we had a lot of trouble keeping them out of the lane with the early drag screen or just straight up attacking down the middle. Their guards did a good job getting into the paint. And I think in the second half, we started to help a bit more, started to collapse at the right times a bit more, clean up those situations, and we were able to get stops. And then eventually, I think Darius really took control of the game and did a good job facilitating.
getting into the lane on the zones and then finding situations where he could make plays for other people. And I think that was ultimately the story of the game. And then we were able to close out together as a team. Rico had a big game tonight. That helped us a lot, especially with Pat being out with back spasm. So ultimately it was a good win for us. And we have Salo on Friday, so gotta get prepared for that. Yes, yeah, for sure. But it seems that you've been too long in Finland. You started with all the negatives, but yeah. But anyhow, yeah, great work from the team, and as you mentioned, Riku Korhonen, great game from him. To me, it looks like that from the get-go, you were way more aggressive on both ends of the court and being able to force Kouat into difficult situations. Was that kind of a part of the plan altogether? Yeah, and that's it. That's the way we try to play in general. We want our identity to be that we pick up the ball, that we really give pressure, and that we play fast on offense. So we want to play at a high pace. We got a deep bench, so we want to get those guys minutes. We don't want guys to be playing over 30 minutes. We think that the best thing for us is a 32-game season, so we're deep. That means we need to play at a high pace. We are young also. So I think we're going to have moments where the chemistry is not good, like you saw today. Like there was a lot of moments where, we're not making great decisions, and that's going to happen with a young team. So I think the way that we clean that up is by playing really hard and keeping like a high intensity. So it's not easy to do, but we are deep, so we can have quicker rotations. So that's kind of how we want to play. Any questions from press? No, thank you. Okay, thank you, David. Thanks, guys. Hyvä. Siirrytään sitten vielä vierasjoukkojen päävalmentajan Aapo Heinosen kommentteihin. Ensinnäkin onnittelut, hieno voitto. Kiitos. 2 ottelua uudella tulemisella Korisliigaan 2 voittoa, että se on ihan hyvä saldo. Se on ihan hyvä saldo. Vaikka en pelistä paljon ymmärrän, mutta ymmärtääkseni se on kuitenkin ihan jees. Sun ajatukset illan ottelusta, mikä onnistui, mikä ehkä jotain tietä hiottavaa? Dave tuossa summasi aika hyvin niin kuin ottelun kulun me oltiin aktiivisia, ei ehkä ihan niin aktiivisia hyökkäyspään levypalloissa kuin haluttaisi olla, mutta sitä kautta saatiin hetkittäin asioita toimimaan, mutta varsinkin eka puoliajalla Kovojen palloskriinin hyökkäys oli meidän aika myrkkyä, että meidän penttiin päästiin aivan liian helposti ja sitten heidän paikka toiseen puoleen ja onnistui vähän sotkemaan meidän rytmiä, että sitten niinku, meidän liike pysähtyi, meidän tekeminen pysähtyi, että pallo jäi oikeastaan takamiehen käsiin pelkästään, mikä ei ole kauhean hyvä juttu. Se, mistä mä olin tänään tosi ylpeä, oli se, että meidän nuoret suomalaiset tuli tuolta kentälle niinku itseluottamusta täynnä, että tuolla niinku ratkaisevia tekijöitä on niinku Matias Rissasen 5 pistettä ja Riku Korhosen 22 pistettä ja niinku, että sieltä tultiin pelaamaan, mikä on kuitenkin tämän homman juju, että heihin uskotaan, heihin luotetaan. Siksi meillä on paljon pelaajia, että he uskaltaisi pelaa ja uskaltaisi epäonnistua samaan. Joo, ja tuossa vielä varsinkin ekalla puoliskolla tuossa laskeskelin, että niin kuin valtaosan pisteistä teki kotimaiset pelaajat, ja se nyt ei ole kovin tyypillistä kuitenkaan tämän päivän Korisliigassa, että kyllä se usein sieltä vahvistusosastolta löytyy ne pinnantekijät, että se on kyllä loistava osoitus teidän laajasta rosterista. No, jos pikkasen katsotaan eteenpäin, niin Dave tuossa sanoikin, että seuraava peli taitaa olla ensi viikon perjantaina. No, hyvä sarja alku, mites tästä eteenpäin, että sama momentum säilyy? Siis tämän viikon perjantaina oli tässä ihan hyvä niin, monta päivää on välissä nyt yritetään palautua ja huomenna katsotaan vähän videoa ja kävellään jotain asioita läpi, mitä tästä poimitaan ja torstaina harjoitellaan, mitä pystytään ja perjantaina mennään. Että siinähän se viikko mukavasti sujuukin. No niin, onko lehdistöllä avulla? Eipä. Kiitos paljon. Hyvä, kiitoksia.